tässä nyt sitten ollaan. Nyt tuleekin sitten pitkä striimi ja heli tunnin striimi. Ja sieltä tulee vanha papparainen. Papparainen. Nimellään paprikapannu. Mä en selitin äidillekin, että mulla on tavallaan paprikakuva, lupaa kuvata hänä, kun sillä on se kommandon pipo päässä. Ja sun äiti ihmetteli sitä, että se... Eikö mä rupesin sen, se puhumaan siitä. Siitä, että se kuva sitä uudessa käymässä sitä ikkunan päin. Niin mä rupesin sen, että mulla on tavallaan paprikan lupaa siihen, että mä kuvan häntä, kun sillä on se kommando pipo päässä. Äiti vähän rupesi nauramaan sitä juttu. Niin. Kaikki tunteet. Kaikki tunteet, ketä se on, se mystinen hahmo. Paitsi, että ne on tietää sun äänes. Niin varmaan tietääkin, mutta ihan eikö sillä mun äänellä. Niin. Äänestä voi tunnistaa. Voihan se tunnistaa. Ei ainakaan ketä ole tullut huutamaan tovek pääse. Ja jos joku kysyis muuta, niin... En mä välttämättä kaikille paikalle. Niin. Paikki sille kun sille. Ennen jo saa 15 lähtee. Levitään. Joo, mä näinkin sen. Epäilen. Mulla on epävarma olo siitä tyypistä. Niin, mut siis en mä nyt usko, että se niin helposti pystyis sitä selvittämään. Vaikka ääni olisikin tuttu. Varmistihan se sun siskopuoleskin sitä, että oleks sä se. Sehän ei kysy sitä silloin. Niin joo. Niin. Sitä mä meinaan, että jos voisi sanoa, että en ole, niin... No, mä olisin vaan sanonut, että tuttu, kun tää on live. Niin. Mut se, että tota... Ei se nyt silleen niinku... Nyt täytyy olla varovainen, ettei mene sekaisin toi kämmää vai? Joo. Niin. Onko lämmin pipo? Siinä mielessä se on vähän semmoinen. Mitä tarvitsee jo aina videolla? Vaikka nää pakottaa koko ajan sut. Vaikka se pakottaakin, niin se on vähän semmoinen. Vaikka ne pakottais. Kyllä niitä pitäisi ymmärtää se. Että kyllä niitä pitäisi ymmärtää se. Niin pitäisi ymmärtää, että en mä jaksa koko ajan olla pipo päässä. Ei toista voi noin vaan pakottaa. Ei, ja se on muutenkin semmoinen... Siis on niin semmoinen luksuspipo, että se on semmoinen... Muistaakseni mä oon joskus ottanut se jostain. Eikö sä sanonut, että sun sukulaisen on ostanut? Ei, mä oon sen itse ostanut, mutta se, että tota, mun äitihän sanoi silloin sellainen, että kun mä sanoin, että mä haluan kommandopipoja, että täällä olisi nyt niitä kommandopipoja, haluatko ostaa? Ja... Sitten mä ostin sen mun elämäni ensimmäisen kommandopipoja ja se on siinä. Ja nyt se on tavallaan julkinen pipo. Kun... No nyt se on vähän niin tavallaan julkinen pipo, joo.
Se oli vähän semmonen, että en mä olisi sitä alun perin ostanut, mutta mä olin lapsi ja mä halusin semmosen. Ja äiti sanoi, että täällä olisi nyt pommaripipoja, että haluatko ostaa. Ja mä olin sanonut, että joo, mä haluan ostaa. Ja nyt se on hittipipo. Se on vähän niin kuin hittipipo, vähän tämmönen legenda. Kaikki tietää paprikapannun. Pipo. Niin ja... Se on vähän semmonen, että tota... Olisi sä arvannut heti, että mulla on tommonen pipo? Ei. Joo. Yhdäskö tää, jos ei laittaa sinne siin töpseen, mun en mä tiiä. Jos sitä vähän avaa, niin kyllä se varmaan yltää. Onko varma? On. Aivan varma. Luulisin. Luulisin ainakin. Joo, me käytiin tänään katsomaan uutta kämppää ja paprika. Mielestäni se oli tosi hieno. Joo, oli se hieno. Luksuskämppä. Ja minä en kuvaa niitä maisemia sitten, kun mä olen muuttanut. Minä en halua häiriköitä, kun äimistuista koko ajan vinkoa, että kuvaa niitä maisemia haittaakseen sua mukaan. Se on ihan fiksua, että vähän pitää semmoista yksityisyyttä. On ihan fine. Äimistuista ei ymmärrä sitä. Niin. Ymmärtääköhän sitä ylipäätänsäkään kauhean moni. Ei välttämättä. Ei välttämättä kaikki ymmärrä. Olihan Pakpakki selitti jossain videossa, että sitä oli stalkattu ja menty kaikki maalisi tämmösiä. Määrä pää! Joo, mutta anna se pää, mä pistän sen tepseliin. Seinä. Kato. Kyse tästä lähtee. Uuteen tähteen. Noin. Yllähän se. Katso televisio 1. Siellä on Kostela Hautamäki, terveesi mummo. Jaa, okei. En mä nyt pysty katsomaan, kun striimi päällä. Ihan hassa, että mummo ilmoittaa, että siellä on Kostela Hautamäki. Se varmaan tietää, että sä tykkäät. Olihan kerran mun kummitätikin niin sanoi, että katso TV1, siellä on Esa Pakarinen TV:ssä. Ensin kun sä menee katsomaan? Mä menin katsomaan, mä katsosin se ohjelma. Oliko se mun aikana? On siitä, oli se sun aikana. En mä nyt jaksa mennä katsomaan TV1. Sitten sä vaan jotta tuhisin ja meni omaan huoneeseen, kun katsoi sitten telkkariin. Oi että tuhisin. Soi vaan voi sun kanssas. Oikeesti. Vähän semmoinen, että jää säkin tommosia kotta. Oikeesti. Vähän semmoinen, että jää tommosia. Nyt sä huijaat. Mun muistaakseni sä oot vähän semmoinen, että mitä säkin tommosia. Joo, tapahtuu. No siis susta näki sen, että sä et panita Esa Pakarista. Pate Mustajärvi paljasti. Mitä tulevaisuus tuo tullessa? Popedan taru ei olekaan loppu. Takaisku pelialalla. Takaisku pelialalla saattaa viivästyttää GTA 6 pelin julkaisua. Nonni. Päiväläisen menee 2025. Kaikki on varmoja, että ensi vuonna tulee GTA 6, mutta eipä se ehkä taitaa tulla. Mitä nyt?
Pateita ilmestys uusi soolosingeli jo perjantai 8. päivä syyskuuta. Kappale ovat kirjoittaneet Happoradio ja Aki Tykin ja muun muassa Art Nuiskarille ja Erika Wigmanille. Itse en Janne Rinnalla. Biisin nimi on Hei Jäijä. Pate myös paljasti, että aikoo luoda tulevalla levyllä nahkansa uudelleen kuin Tom Jones aikoinaan. Aikoinaan käyn Valsenin Tinkeri coveroi Tom Jonesin kovat väite. Popetankaan Daru tuskin on vielä lopussa. Saa samaisessa haastattelussa Pate kertoo antaneensa viime keväänä pitetyssä bändimalmierissa kitaristi Kostelo Hautamäelle luo keikkailla Popetan nimen alla ilman häntä. Jäädän odottelemaan uutisia, siis myös Popetan leiristä ilman Patea. Patella on tulossa myös kirja Popetan viimeisestä hetkistä ilman häntä kyseisestä kirjasta kerroimman täällä. Eli siis Popeta jatkaa. Juu. Jos ne löytäis samanlaisen raspiääni kuin Popeda, kävis vähän niinku Asseptille. Vai miten niin? Asseptillahan on alunperin ollut semmonen vähän karheaääninen laulaja. Kun Asseptille tuli uusi laulaja, niin sekin oli semmonen niinku ääni, semmonen raspiääni. Niin löytäis toisen samanlaisen, niin sit se olisi vähän niinku sitä Popedaa. Siitä mielessä siisti. Asseptin ainakin uusi tuotanto on hyvä. Paitsi Hande ei kyllä tykkää. Että kävisikö mullekin sit samaa tavalla kuin Hande, että mä oon Vopeda-fani, niin ei oo Pate, niin sit se vähän niin kuin, että ei. Toivottavasti ei. Se on mahdollista. Niin. Kato, kun nehän panit varmaan haavaa semmoisen samanlaisen äänen kuin Patella semmoinen. Mä toivoisin, että Popeda julkaisi jonkun kokoelma. Kuinka sä semmoista toivot? En mä tiedä. Niitä, mitä ei ole julkaistettu. Niitä biisejä. Niin. Kyllä toi Robin julkaisi kokoelmaa, vaikka menikin tauolle. Niin. Niin Robin julkaisi kokoelmalevy. Joo. Joo. Taas täällä vaan käyrä. Se on aika moista. Tuttua hommaa. Tuttu juttu se on. Aika jännä, että kun mä olen tätäkin pihana, että noin on varmaan monessakin videossa, niin ei ole vieläkään tullut. Se on. Ne varmaan vieläkään teitä. Niin se voi olla. Me ollaan niin hurjia sällejä Handen kanssa, että ei uskalla tulla. Vai auha, no me tulla. Paitsi mä oon muutaman kerran sanonut, että mä soitan poliisille, jos joku tänne tulee. Niin. Mä oon muutaman kerran sanonut. Ne on mun mielestä Handekin kyllä sanonut, että soittaa poliisille. Kun tänne tulee häirittelemään. Niin. Kyllä mäkin olen sanonut. Niin. Monta kertaa. Eikö enää tullut sanomaan, mä tiedän missä sä asun. Niin. No ehkä luovuttanut, kun mä en ole tykännyt siinä. Sitten kun siihen reagoi, niin sit se ei oikeastaan anna mitään. Se on aina se
Se on se, kun sä et reagoi siihen, niin sit se ei periaatteessa tapahdu mitään. Se on melkein aina, joka asia jo tupessakin, jos sä reagoit siihen, niin siitä tulee isompi juttu. Sit kun sä et reagoi siihen, niin sit se ei periaatteessa tee mitään. Miten niin? Paitsi, että mulla on nime päällä, niin sä sanoisin mun oikein nimen. Niin, mutta siis miten niin hyvää opetusta? No toi oli viisasti sanottu mun mielestä. Jaa, okei. Okay. Paitsi, että mä olen jatkossa tehnyt jo siitä. Mutta se on periaatteessa ihan totta, että jos sä et reagoi mihinkään, niin se todennäköisesti ei johda silleen. Kun Niilolle kävi taas. Niilohan varmaan reagoi joka ikiseen. Niin kun... Paitsi että ei reagoi. Ei vai? Hän ei edes vastaa mihinkään kommentteihin. Niin. Ja Niilolle kävi taas pikku vahinko videolla kuulemma. Joo, mikä? Se kuvas. Jaa. Vahingossa ja siitä kauhean kommentti, niin se on kommenttirallia siitä, kun miksi vilautit siitä, että miksi vilautit, ja sitten siellä luki, että luuletko se ihan tosisas, että se, ne lopettaa se, että sä et reagoi ollenkaan, joka oli kirjoittanut sille, että luuletko se, että sä pääset helpolla, jos ne lopettaa, että sä et reagoi mitään. Sitten se joku vastaa sen puolesta, että mä aina joka päivä sitä kirjoitan tai tommoista, niin se kirjoittaa. No se on semmoista, kun ne on niin hankalia katsoa, jos ne oikeasti niin haluaa härnätä jollain, niin ne sit yrittää mahdollisimman pitkään, mutta tarpeeksi kauan kun ei reagoi, niin kyllä ne sit kyllästyy. Mm. Kyllähän Niilokin sen tietää, että kun tarpeeksi kauan on tekemättä mitään, niin eihän ne sitten sen jälkeen enää mitään teekään. Niin. Tarpeeksi kauan, kun on naama kiinni asiasta, niin sitten ei enää kukaan jaksa enää sanoa sitä. Niin. Niin. Niinhän se on yleensä. Jos toinen ei vaan reagoi ja antaa asia olla, niin sitten se on viimeiseksi sellainen, että sä et enää jaksa. Ja miten ne luulee, että se... Ne luulee, että ne jaksaa, mutta ei se, jos sulla on pitkä pinna ja sä annat asiaa olla monta vuotta, niin todennäköisesti kukaan ei enää jaksa sitä juttua enää sen jälkeen. Niin. Se rupee sit jo vanhentumaan se juttu ja sit sä et enää muistakaan sitä kunnolla. Ja sit toki jo sit viimetteks silleen, että joo, mitäs mä nyt sitten teen. Vaikka mulla on tapahtunut se 2021, että se ML on vielä iholla sitä. Niin, mut et sä oo siihen reagoinut, niin se voi olla, että ne kyllästyy siihen aika äkkiä. Jos sä reagoit siihen, niin sitten innostuu valissa. Se on, kun sitten tarvitsis vaan antaa asia olla. Se on tupeessa semmoinen vähän hankala, että jos sä teet joku pienen virheen ja ne huomauttaa siitä, niin ne huomauttaa sitä siihen saakka, kunnes sä et itse enää reagoi siihen ollenkaan. Mm. Ja se saattaa siltikin jatkua, vaikka sä et reagoiskaan siihen vielä pitkään. Niin. Sitten se jossain vaiheessa häviää kokonaan se systeemi. Se ei enää innostu kommentoida, kun se ei reagoi siihen mitään. Ei innostu sillä. Niin, ainoa asia. Ainoa kommenttiboksi, mikä on kanavana päällä, on pelin kanava. Mm. Sinne pystyy kommentoimaan. Jonka nimi ei ole enää Mr. Juju. Mm. Minä olen vaihtanut sen. Miksi täällä puhuta? Taas vaan katon toinen, mulla ihan hiljaa. Sitten ihmetellä hetken päässä, miksi se vastaa? Niin, sitten on taas niitä. Kyllä mä vastaisin, jos laittais. Niin. Sitten kun tää striimi
No, onko M15 yleensäkin on laittaa TikTokiin, kun mä esimerkiksi kun mä menin sen hammaslääkärin reissuun ja no, olin siinä tunti sitten, kun mä olen ilmoittanut, niin sit se sanoi, että en mä näe sitä. Niin. Ois tullut aikaisemmin. Niin se on. Sitten mä pahoin pelää, että sitten kun tää striimi on loppunut, niin sitä 15. En mä tää liveä. Voisin se tehdä uuden liveä. Niin, ja sitten se kestää, kun sä uppaat se uudestaan. Mm. Jos sä edes kaikkea uppaat uudestaan. Uppailen. Okei. Okay. Eikö mä oon sulle sanonut? Joo, olet sanonut. En mä sitä tarkoita, että olis sanonut. Mä vaan ajattelin, että jos on joskus semmoinen tilanne, että ei jaksa upata, niin sit se on. Harmi vai, että se Katjaan ei lopettanut? Niin on, ei se varma, onko se lopettanut. No. Ei vaan videoina. Niin, mutta ei se oo sanonut mitään siihen. En mä tiedä. Koska se on sanonut mitään siihen ilmoittanut, että se lopettaa. No täällä on sanonut, että tällä kanavalla ei ole sisältöä. Niin, no ei se välttämättä sitä tarkoita, jos ei ole tehnyt mitään lopetusvideota, että lopetan. Mutta vaihan se on sanonut vaikka TikTok-livessä ja jotain. Tai sitten se on tehnyt, eikö joku muu ennen, niin että lopettaa jo, mutta ei tee mitään videoa, että nyt mä lopetan tai jotain. Niin sekin on, mutta se ei kunnioita sitä sinne tubekatsojia kertoa sitä asiaa. Tubekatsojia, jotka ei kaikki edes katso TikTokia, niin se sitten kerro, että jatkaako se vai eikö. On näin mun tylsä katsoja, kun katsoo vaan. Mulla kävi kerran mielessä, että vois pelata tuota Black Ops 2. Niin no, terve! Multiplayeria. Ai yksinäs? Ei, kun sun kanssa. On sun tilaaja. Ok. Sun kanssa Black Ops 2 multiplayeria. Ois kiva pelata. Ei laittaa sen spotteja, vaan menis niinku kahdesta. Ja sit on hosti sama juttu, mut ei laittais potteja eikä noita. Anskaan, mä sit säkyttäis sitä kuolemalista koko ajan. Niin, no ei se haittaa, vaikka mä kyttään sitä koko ajan. Mut se, että se olisi niinku erilaista pelaamista. Et jos pelais kyseisiä pelejä, missä saa potit, mutta vaan ilman potteja, niin se voisi olla kans vähän erilainen kokemus. Niin. Mä vaan miettisin sitä, että vaikka siinä saa potteja, niin eihän siinä välttämättä tarvi olla. Jos olisiko joskus sellattikin kokeilla pelata. Kun niissähän on ne aseklassitkin saa itse määrittää ja kaikki niinku vähän enemmän sinne kaikkea. Ottaa vaan vaikka ne pois käytöstä ne mitkä nyt oliko ne? Potit. Potit ja sit ne, mitkä oli ne? Aika. Aika ja sit se, mikä piste. Pistekin, mut se, että se missä on ne lentokoneet ja ne killstreakit. Niin killstreakit ottaa pois, niin se, eikö se siitä sillä saa aika hyvin? No joo, mä ajattelin nyt kyllä pelistreamata ton jälkeen, että ei aina tätä näihin. Ja sen jälkeen kattoo leffaa. Okei. Okay. Ja varmaan kun tää live on loppu, niin M15. En mä näe nimetä. Kun ei se tajua, että mä striimasin sen jo. Mm. Niin se on. Se on semmoista. Se on semmoista, joo. Maitto paprikaakin kehus mun kämppään. Juu, kyllä se hieno oli.
Mä en ole nyt pitkä aikaa edes yhdistänyt sille Xboxia niin tuohon telkkariin. Jos mä en ole nyt telkkariakaan avaa. Niin joo. Mä meinasin se sillä... Se on johtokaa edes seinässä. Mä jo meinasin sillä, että me pelattiin jo yle halua. Ja se olikin toista päivää. Ei pelattu eilen. Eikö se ollut toisessa päivänä? Joo, siitä on kyllä jonkin verran aikaa, että mä en edes tiedä, että... Chat, viisi katsoja, mutta chatti on hiljan. Just mä en ole edes telkkaria katto. Tai... Eikö sä viime viikolla kattonut? Joo, paitsi sitä ei lasketta. Sitä ei lasketa. Jos mä nyt tekisin liveitä, niin siellä on heti kiusaajan paikalla. Varmaan. Hän 15. Kysy, että mikä sun unelma oli tupepuolella? No kattois video, niin tiedäs. Milloin uusi pelistriimi? En mä jaksa enää unesta kertoa, kun mä sanoisin sen jo tässä livessä. Se oli niin vaan. En mä enää uudestaan kerro. Mä just kertosin. Joo. Voisi huomenna ja mennä katsoa yksi kämpi. No en mä tiedä, jaksansko sitä mennä. Niin. Tabletissa on 11% akkua ja 51% akkua puhelimessa. Jos rahapuun katkaisee kuoleeksi. Tyhmä kysymys. Kato, kun se ainakin jos tuosta yhden tuommoisen lehdykän poikkaisee. Sen mä ainakin tiedän, että rahapuu rupeaa kasvattaa siihen uutta versoa. Mut kun ollaan mietit, jos ton katkaisee, niin kuoleeko se vai... Kokeile, niin siinä selvii. Sit taas, jos ajatellaan niin kuin työpaikassa olevaa rahapuuta, niin se on semmoinen ihmeellinen. Se on vähän niin kuin semmoinen... Miten nyt sanoisi? Vähän semmoinen erikoinen. Älä heiluta jalka, kun kamera heiluu. Sori, no mä ajattelin sen takia, kun se työpaikan raapu on sen takia erikoinen, kun se kasvaa vähän eri tavalla. Että onko siinä joku leikkaamissysteemi? Kun jossain puissa on semmoinen, että sitä voi leikata vähän sellatti. Sun täytyy kysyä töistä. Joku, joka tietää. Minä en voi tietää. M.E. sanoisi, että se tykkää kananmunan kuorista, koska siinä on kalkki. Ja et ole syöttänyt sille. Niin mulla on ollut kananmunia, että mä olisin voinut antaa sille kananmunan kuoria. No sitten kun se menee ikoon, niin jos sulla on kananmunan. Niin, jos mä voisin laittaa sinne niitä kananmunan kuoria, että siis on kalkki. Niin. Jaha, en kysy, mitä ihmettä sä teet? Niin. 4 katsoja, mutta hiljainen chatti. No, se on hyvä, että nämä 15 jo. Paikalla. Vai että hän on muka aina paikalla, kun hän sanoi, että hän on aina paikalla, mutta missä se on tällä hetkellä? Se on mukamas aina paikalla. Joo. Sen takia mun pitäisi aina hänelle monen, kun hän on aina paikalla. Juu. Mut en oo siltikään antaa, vaikka se olisikin aina paikalla. Kun ei oo luottoa hänelle.
Niin ajattelin, jos se pistää ihan vääriä henkilöitä, niin bändiä. Niin, mun joukkuu teki niin. Muistaaks sä? No muistaa jotain ihan vääriä henkilöitä. Ne joukkuu laittaa sellaisinkin, joka ei edes laittanut. Ihan kommentteja. Niin. Ja silti. Vaikka mä sanoin, että ei bännille niitä turhia, ei bännille niitä ei bännätä turha, jos ei laita vihakommentteja. Niin ja sit se oli viimeetteeksi täynnä vihakommentteja, kun siellä bännissä ne positiiviset siellä. Joo. Ehkä ne vaan halus, että ne negatiiviset kommentit voi näkee, eikä ne positiiviset. Niin. Se on mahdollista kyllä. Joku vaan ajatteli, että mä haluan vaan lukea niitä negatiivisia kommentteja. Niin, että pännätään kaikki positiivinen, niin sitten niin. Saa kaikki negatiivinen vaan lisää. Niin. Se mun meni herma, että mä pänin, että mä poistankin kaikki modet. Niin. Sieltä lähti Jansku ja sieltä lähti filosofia ja sieltä lähti... tyyppi. Ja sit sieltä lähti sinä ja... Sieltä lähti kaikki. Kaikki. Ja moderaattorilista nyt on nollaan. En tu lisäämäänkään moderaattoreita, no, kun mä en luota teihin. Kumminkin te myös teette silloin, että jos mä lisäsin ja jos tulisi joku kiva kommentti, niin joo varmaan lähtis bändille. Ilman mitä syytä. Sitten kun mä soin tämän tabletin, niin sitten homma hoituu nopeammin. Jos tää puhelinnäyttö ei suostu ottamaan kosketusta, niin... Mitä järkeä katsoa striimiä, mutta ei kommentoi? Onko siinä mitä järkeä? No ei. Eihän siinä ole. Mä olen monta kertaa sanonut, että mitä järkeä tulee striimiin, jos ei kommentoi. Tää on merimies show. Ok. Tämmönen on merimies show. Ok. Arvat on kiinnostaako mua? Se on merimies show. Tota... Mä ajattelin niin, että sitten kun se tää striimi sammuu, niin mä annan hetki aikaa lataa tätä tabletti ja sitten annan pelistriimi ja sitten varmaan leffaa. Ja me näyttää Hunterille. Me näyttää Hunterille. Hande. Voitte ihan keskustella. Ei tarvii tänne turhaan päin tulla. Ei tarvi olla liian hiljaisuinen, että voi myös kommentoida. Se on aika hurja show. Missä sä oot sen oppinut tekemään? Kokeilun vaan, okei. Okay. Niin mulla on kyllä narua, millä voisi kokeilla tehdä erilaisia solmuja. Mä kyllä olen joskus pelleilyäni solmuja. Mutta tänne täytyy olla vain, että sua kiinnostaa niin paljon, että sä sanot, että kiviäkin kiinnostaa. Millainen mun ilme on? Sun ilme on sanot, että ketä kiinnostaa kuin solmut. Taas sä päätin heiluttaa kameraa. Sori, olen pahoillani. No? Et sä enää kauan heiluta. En.
En kauaa. Vaikka jos tuli kommentti, että jos tulisi kommentti, että aukaisis niitä sateenkaari-nimiä vähän se aukeaa. Nekin tähän missä se asu, niin en varmaan aukaise. Ei kannata. Vaikka yksi väittää, että en kerrostalon pääse. Pääse sinne kyllä. Kyllä sinne pääsee, jos joku haluaa. Ja sitten kysyy, että haittaanko se mukaan sua? No haittaa. Se on kotirahon rikkomista. M15 ei sitten ajattele tarkasti, mitä kommentoi. Niin, semmosen. Semmonen se on. Mä muistan pelaneeni Call of Duty Black Ops 2 Nintendolla. Ja mä pärjäsin veteraanitasolla. Täh! Juu, mä pistin vaikeusasteen pottiini veteraani, se kaikista suurin vaikeusasteen mä pärjäsin. Ja miten se muka pärjää, kun sä... Mä tein voitonkin sillä. Miten? Sitä mäkin ihmettelen. Sä et mua vasta pärjää, sit kun sä laitan veteraani, sit sä pärjää. Mut se oli vaan Nintendolla, mä en oo pärjännyt kyllä Xboxilla. Onks kokeillut? En oo kokeillut, mut... Musta tuntuu, että Nintendolla on joku puki, että jos mä laitan veteraanitason, niin se on helppo. Mulla on semmonen olo. Oikeesti. Vai että meidän kavereiden mielestä, että mä oon aina jonttunoks? Joo. En mäkin vaihda aina takaisin siihen nimeen. Joo. Se on, saa, saa olla mitä vaan mieltä. Niin. Jos mä haluan olla lainilla kengiä, sitten mä olen laittanut kengiä. Vaikka siihen tulee, että kuka on laitilla kengiä? Tai sä et ole laitilla kengiä, kun asustelen äitillä. Miten mä voin asustella äitillä, jos mä olen aina viikon täällä? Eikö se oo sinne, että mä oon aina äitinä sinne, että mä asun viikot ja viikonlopun siellä ja... Niin. Et en mä voi olla aina äitinä. Et oo, et... Jannus Karva, tunnin päästä tulee viesti. Missä on live, kun en mä näe sitä? Ei se edes tullut, vaikka mä ilmoitin. Voi se senkin tehdä, että se ei tuu, kun sä ilmoitat ja sit vaan sanoo, että missä se live on. Kato! Persi läpinäkyvästä ohjeesta meni oikees. Meni oikein. Vaikka ei siitä ja noin ollut, mutta... Kai on semmonen, että se ei ole läpinäkyvä. Häh? Toi sun neljä ei ole läpinäkyvä. Eikö? Ei. Omahan. Kato, toi ei ole läpi. Toi on läpinäkyvä. Joo. Ja tossa, kun sä katot sen, käännä se. Tosta se ei näy läpi se toinen takaseinä. Ai joo. Mutta se on silti hyvä. Se on taitoa piirtää myös toi ei läpinäkyvä. Onko? On se taito. Mä aloitin ees noilla, mikä ei ole läpinäkyvä. Miten mä osaisin piirtää ees laatikon? Se vaan vaatii, että sä teet. Vaikka mä oon sanonut, että mä en minä oo mikään piirtäjä. Niin sitä aina ajattelee.
Kyllä sitä piirtämistaitoa vaan kehittykuva piirtää. Aina se kehittykuva piirtää. En mä enkä aina osannut piirtää. Mm. Mä otin siellä mökillä mun yhdestä vanhasta piirustuksesta kuva. Haluatko sä nähdä, millainen mä olisin piirtänyt? Ei. Se on semmonen, mä en oo osannut vielä kunnolla piirtää. Niin mitä äiti sanoi siinä mun kämmässä? Että on hieno. Niin, niin. Ei se mitään sen ihmeempää sanonut. Miksi sä olis koko meidän sun suvulle, jos mä mietin kertoa, että mä oon muuttamassa? No mä en nyt olen kertonut, kun ne tietää, että mä asun täällä ja sitä kysyy, että onko sulla vielä ne samat kämppikset. Niin ne haluu tietää, että onko mun samat kämppikset ja mä sanoin, että toi yksi on muuttamassa. Niitä kiinnostaa, että ketä mulla on kämppiksinä ja tollasta. Niin eikö ne mulla tiedä, että sä asun vielä täällä? Tietää, mutta kyllähän ne ainakin Helsingin sukulaiset aina kysyy, vieläkö sulla on samat kämppikset ja onko muuttunut joku asumisjuttu ja tollasta. Mitä ne on siitä sanonut, kun sä olet sanonut, että mä olen muuttamassa? Ei ne siihen sit mitään, että kaikki muuttuu aikana ja sen, eikö ne sen ymmärtä. Mm. Ei ne siihen mitään negatiivista sano. Se on vaan, että sukulaiset haluaa näköjään tietää, että kenen kanssa mä asun. Onko se syy, miksi mä halusin poistaa kaiken nämä moderaattorit ja näin sitä, että laitetaan ne positiiviset ihmiset bändille? Ehkä se on se syy. Älä taas heiluta! Ai niin. Kamera heiluu! Se on varmaan näyttää tyhmän striimistä. Mä unohdan aina, että mä just muutama minuutti sitten sanoin, että lopeta sen, mut ei, äijä vaan ja taas. Ei, mä nauraan. Niin samalla sä heiluta siitä pöydään. Kun sä teet just tommoista, niin samalla heilun koko pöydän. Ja taas heilun kameran. Hyvä, että mä pääsen susta eroon kokonaan. Oho. Oho. Eikä. Minä eikä. Maurama koko aika. Ai sun mielestä sopis krotsien kanssa tippi. Sopii juu. Ai oikeesti? Oikeesti. Aikusten oikeesti. En mä edes tiedä, mikä tää esittää. No näytä. En mä tiedä, se on joku tommonen keihäs. Ei ihan keihä oo tommonen esiin. Ois ollut tommonen attarainen. Saihan semmonen attarainis. Niin. Täällä ei ole ikaksi ihmistä katto, mut on hiljas niin. Uskallatko sä tähän näin? Miksi? Joo, uskallatko sä tähän näin? Miksi? No, huviksi. Uskallatko sä tähän näin? Miksi mun pitäis tehdä? No joo, sen te vaan tekit näin. Miksi? En mä tiedä, uskallatko sä tähän näin? Miksi mun pitäis tehdä? En mä tiedä. Äijä pyytäis... Kokeile näin. Miksi? Joo. Miksi mun pitäis kokeilla? No en mä tiedä, mä vaan... No, aijaa pyytää silti, että en mä... No kokeile, näin. No mä vaan tänne ja... No, entä näin? Sulla on taas joku levoton maa päällä.
Onko sinulla pikkusen levoton olo? Ehkä vähän. Mä arvas. Ei mulla kyllä väsytä, mutta levoton olo on kyllä. Siksi en teikkä sitä, niin se vaan... Miksi et? Mä arvan sen. Vapparikaa. Älä mulle jääny! Mä mytistän sen eteen kuule. Voi voi voi, en tee. Mikset? Oletko huomannut, että nää on loppumaan? Joo, olen huomannut. Miks? Kun niitä on käytetty. Suttuihin. Ja sitten kun mä teen emästä, niin sitten... Ei oo labbuja. Ei oo ei oo ku... Nyt tää näin hinkulatsi. Ei viitti ees lukee. Näytä mulle mitä se lukee. Älä lue sinne ääneen. Äijä väittää, että sä kirjoita isoja, mutta toi on pieniltä. Eikö sä kenen sanonut, että sä kirjoittaa vaan isoilla? Ei, kun mä kirjoitan pienellä. Ne, mitä siihen lappu oli kirjoitettu, ne oli isoilla kirjoitettu. Mut ihan sama käsijällä kuin tossa. Toi on mun kirjoittama. Ton mä myönnän, että mun kirjoittama. Miksi sä olet tehnyt tommosen? En mä tiedä. Onneksi toi YouTube-paikka on vähän rauhallisempi nime, kuin aktiivisesti niitä vihakommentteja. Toisaalta taas TikTokissa on... Mä olen ollut viikko sitten julkaisematta mitään materiaalia TikTokiin. Mä olen lomalla. Joo. Et sä huomaat tosta kirjoitustyylistä, että se on mun kirjoittava. No, kyllä huomaan. Kyllä ikävä kyllä huomaan. Joo. Miks sen huomais? En mä tiedä, mä vaan ajattelin, että se on niinku jotenkin... Mä en tiedä, mikä mulla on ollut sellainen, että mun täytyy kirjoittaa kaikki tommosia hassuja. Sä menet aina kirjoittaa hassuja, kun oot väsy. Esimerkiksi se Jukka Pö ja... Mikä se? Popeda Pö ja... Jukka Rock. Joo, tässä Popeda... Niinku... Popeda... Popeda Pö ja Jörö Jukka Rock. Popeda Pö ja Jörö Jukka Rock. Kasi. Ai. Lue kunnolla. Kasitori. En mä tossa oo selvä. Kasitori. Tosta on kasitori. Toi on kasi, toi on T, tuossa on O, tuossa on R, tuossa on I.
Kasitori. Kato! Kenes piirtämä toi nyt? No, on se. Se on sun piirtämä. Onko? Mä luulen, että se on sun piirtämä. Ketä näin aloitin tämän suppaamisen? Sinä vai? Varmaan minä, kun mä oon piirtänyt sinne ja sitä rataa. Eikö tämä pitänyt olla vain joku kirjoituspaperi? Joo, mutta siihen on tullut vähän tuommoista enemmän tuommoista suppaa. Sun on pitänyt piirtää mutsi, mutta sun on nyt seinälläsi. Tänne keittiöön. Mun pitää nyt piirtää sinut. En mä kyllä usko, että en suon olisi taas Kasidori. Joo. Epäilen. Miksi epäilet? En mä tiedä. Joulupukki. Miksi sä sanoi joulupukki? Koska se on ukki. Joka partaa nuo. Oi sitä Heikkiä. Entäs? Kasipallo. Kasipallo! Kasipallon tunne. Niin mitäs tuntuu, kun mä sen viirrän? Pitäis se tuntee. Mä oon taiteilija, mä en pysty lukemaan, mitä sä piirrät. Piirrä joku juttu, niin mä en yritä sanoa, mikä se on. Tää on teksti. Jonttu Vlogs. Onks taiteellut mitään Joonas viime aikoina? Ei. Mä muuta kuin laatikon piirsin. Laatikon piirsin? Joo. No. Taas sä sanoi mun oikeen nimen. Mulla ei edelleen live päällä. Ai jaa. Live streami. Nyt tulee muumitekstiä. Muumitekstiä. Mä siin lukee popeda. Ehkä. Ehkä, joo. Kuka tietää? Mikä se oli? Se oli Pirikka. Kai vois kaksi peliä pelata Halo, koska mä haluan latata tätä akkuu. Ja sen jälkeen pelistriimi ja sitten. Ettei kodia. Ei. Miksei? Ja mä jaksan kodia. Kun mä taas sit pelaan pleikkarilla VV2, niin siinä saa sitten aika tarpeeksi. Eikä se mitään, että on kodia. En mä halua kaksi kertaa pelata. Joo. No voi olla pelata Haloakin. Kaksi mappia haluaa. Älä jaksa heiluttaa. Sorry. Miksi et käy aina heilutella pöytään? Se on vaan, kun jalat on niin levottomat, niin se jotenkin heiluttaa tätä pöytää samalla. Heiluta jalkoja. Onneksi mä... Mä heilutan jalkoja, niin se pöytäkin heiluu. Niin. Siitä se johtuu. Se johtuu, kun mä heilutan jalkoja, niin pöytäkin heiluu. Voi näitä muita katsojia, kun ei suostu puhumaan. Arvaa, toimisko se isken tuoma ohjain? Arvaa, toimiko se? Ei. Toimi! Minkä nimi ohjain? No se pleikkari kolmas on ohjain. Lopeta! Toimi! Noi striimi varmaan kuulostaa vähän väärältä. Miten niin? Joku voi luulla. Joo. Voi näitä katsoja, kun ei suostu puhumaan. Sitten ihmettelen, että miksi mä en vastaa.
Sininen, miksi mä vastaan? No. Mitä? Aina kun sä liikun, niin kamera heiluu. Äsken kun kirjoitit sinne, niin se kamera heilus. Kun mä näin tälleen. Lopeta! Eihän se nyt heilu. Jos mä leukaa liikutan. Popeita. Popeita. Onko sulla joku ongelma? Ei. No miksi teet tommoista? Ja mikä juttu tääkin on? Mikä? En mä tiedä, älä kysy. Mikä juttu? Tänne kameralle. Mikä juttu on tämä? Ei oo. Se yhdistys, kun se repäsee, niin se eroo toisistaan. Okei. Okay. Ei. Näyttääkö se häröltä? Näyttää. Hei! Oi vitsi sun kanssas. Se ävisi tosta ihmeelle. Miksi teit sitten tunnin nimeä, vaikka sä sanoit, että teet vaan 20 minuuttia? Onhan se LV. Minä voisin sitten, kun minä menen töihin, niin sitten minä voisin kuunnella joka päivä Tuure Pohjasta. Koska minä en enää käytä tuota kaiutinta, niin sitten ei porukka tiedä, mitä mä kuuntelen. Mm. Olet näin. Mitä? Mikä nyt tuli? En mä ajatellut meni nopeesti. Se ei pääse auttamaan. En pääse, mulla on Turun taidekerho. En pääse auttamaan. No, tää pääsee. Niin pääsee, mutta mä en pääse. Mä oon menossa just sinne. Miks on silloin? Ja se on ensimmäinen taidekerhokerta, niin mun on pakko mennä sinne. Auts! Ensimmäisellä kerralla on pakko. Entä silloin viivikeikalla? No, silloin se ei ole ensimmäinen kerta, silloin se ei ole pakko. Niin. Ja kun se alkaa nyt, niin sinne täytyy ilmoittautua. Voi, voi. Miksi? Tuliko nyt paineita vai? Tuli! Mä en tiedä mitä hauskaa siinä oli, mutta... Mikä hauskaa? En tiedä mitä on. Eli perjantaina pakkaamaan tavaroita. Joo, se on nyt sit... Juhuu! En mä ajatellut, että mä luulin, mä äidin sanoin, että ennen kekrejä. Niin. Mä luulin, että mä asun vielä 2 viikkoa täällä. Niin, sun äitis varmaan olettaa, että sä haluat heti päästä muuttamaan. Tuliko nyt katumismi päällä vai? En mä ajatella, että mä näin nopeasti muutan. No totta kai, kun se on nyt siellä kämppää valmiina ja kaikki. Miten mä NOA:lle pääsen ilmoittamaan? Kun hän on jo töissä.
Niin, se on. Sitten sä et pääse sinne kertomaan heti. En näkyy S-I-lenkään. Ei, sä ei oo sekään. Sä pääset keskiviikkona viimeisen kerran kertomaan, että sä et oo enää täällä sen jälkeen. Ai. Nyt huomenna sä niin. Kerkit vielä sanoo. Niin. Viimeisen kerran. Niin. Mä jätän sitten heille hyvästeksi. Niin. Mut no joo, tää live on nyt varmaan tässä se on moro.